Saatana vastustaa parannuksen tekoa. Kun uskova ryhtyy parannukseen, tuo saatana hänen elämäänsä kiusauksia ja vaikeuksia. Itse olen entinen narkomaani ja tiedän, mistä puhun. Kun narkomaani tulee uskoon ja aloittaa rukoilun, saatana raivostuu tästä. Onhan hän menettämässä joukoistaan jälleen yhden hienon ja hyvän käskytettävän ja hänen soturin, joka on tähän asti tehnyt hänen tekojaan. Narkomaani on myynyt, jakanut ja yllyttänyt huumeiden käyttöön. Narkomaani on myös varastanut, ryöstänyt ja ollut osallisena monissa väkivaltarikoksissa ja tehnyt monia erilaisia syntejä ja rikoksia. Saatana ei halua päästää tällaisesta ihmisestä otettaan, vaan pitää hänestä kaikin voimin kiinni. Kun uskoon tullut narkomaani ymmärtää aloittaa parannuksen, eli pyrkii lopettamaan huumeiden käytön, saatana pelästyy ja ryhtyy vastustamaan tätä uskontekoa. Saatana tietää, että huumeiden myötä narkomaanin elämästä katoaa kasa muitakin syntejä, joilla saatana on narkomaania otteessaan pitänyt. Narkomaanin elämästä katoaa huumeiden myötä kaikki huumeiden mukanaan tuomat rikokset, joihin huumeiden käyttö narkomaanin aikaisemmin pakotti, ja tätä saatana ei voi hyväksyä. Se on saatana, joka pitää ihmisen kaukana Jeesuksesta, ja saatanan keinot pitää ihminen otteessaan on pitää ihminen syntisenä. Jeesus vaatii meiltä uskon tekoja, koska usko ilman tekoja on kuollut, ja parannus on saatanalla selkeä merkki uskon kasvusta. Ja mitään muuta saatana ei vihaa niin paljon kuin uskovia, ja varsinkin niitä, joiden usko kasvaa hänen silmiensä alla. Saatana ei voi muuta kuin vastustaa. Kun narkomaani on päässyt irti huumeista, se ei kuitenkaan suinkaan tarkoita sitä, että saatana olisi päästänyt irti narkomaanista. Nyt saatana käyttää entistä narkomaania vastaan narkomaanin huumeita käyttäviä ystäviä. Saatana tuo entisen narkomaanin elämään erilaisia ongelmia, tarkoituksena on saada entinen käyttäjä turvautumaan jälleen huumeisiin, eli saatanan tekoihin, jotka ovat kaikki syntejä. Kaikki synnit tulevat saatanalta ja syntiin turvaaminen saa saatanan iloiseksi. Saatana tuo käyttäjän elämään rahahuolia, ongelmia ihmissuhteissa tai muuta vastaavaa. Aikaisemmin narkomaanin vastaus kaikkiin ongelmiin oli huumeissa, ja tästä saatana nyt muistuttaa entistä käyttäjää. Saatana kuiskii käyttäjän ajatuksia, jotka muistuttavat, kuinka helppoa huumeilla oli rahaa ansaita, ja kuinka niillä myös ratkottiin kaikki ihmissuhdeongelmat ja saatiin unohdus muihinkin ongelmiin. Huumepäissään ei ongelmat tunnu niin ylivoimaisilta, vaan huumeista saa voimia, itseluottamusta päästä niiden kaikkien yli, mutta huumeissa, eli syntiä tehden. Nyt entinen käyttäjä on elämänsä ensimmäistä kertaa tilanteessa, jossa joutuu kohtaamaan arjen ongelmat selvin päin, ja tilanne on sekä pelottava, uusi ja täysin tuntematon. Moni entinen käyttäjä lankeaa saatanan tarjoamiin houkutuksiin ennen pitkää, jos ei ymmärrä vaihtaa koko ystäväpiiriään täysin uuteen. Tämä uusi elämäntilanne on kuitenkin monelle entiselle narkomaanille liian kova paikka ja moni luovuttaa. Eivät kuitenkaan kaikki. Jotkut hakeutuvat seurakuntiin ja muiden uskovien pariin ja etsivät sieltä itselleen uuden ystäväpiirin. Tässä tarvitaan jo kovaa uskoa ja paljon rukousta, ja Jeesus kyllä auttaa ja johdattaa, kunhan häneen luotamme. Jeesukseen luottaminen tarkoittaa häneltä avun pyytämistä, periksi antamatonta tahtoa luopua synneistään, ja lannistumatonta rukousta, että Jeesus antaisi viisauden, tahdon ja voiman parannuksen tekoon. Saatana on ihmiselle aivan liian vahva, ja saatana et voittanut ristillä sinä, vaan Jeesus, ja tämä tarkoittaa sitä, että häviät saatanalle, jolle Jeesukseen koko sydämestäsi tahdon luottaa, ja tämän tahdon saat vain rukoilemalla sitä lujasti ja lannistumattomasti. Jeesus kyllä vastaa hänen tahtonsa mukaisiin rukouksiin. Johannes 3 ja 14. Niin kuin Mooses autiomaassa nosti käärmeen korkealle, niin on myös ihmisen poika korotettava, jotta jokainen, joka uskoo häneen, saisi iankaikkisen elämän. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainokaisen poikansa, jottei yksikään, joka hänen uskoon, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän.
Jeesuksen uskominen tarkoittaa hänen luottamista, eli siis Raamatun sanan kuuntelemista ja sen tottelemista. Jeesus ilmoittaa tahtonsa Raamatussa ja saatana vastustaa Jeesuksen tahtoa. Saatana käyttää entistä narkomaania vastaan, siis narkomaanin entisiä ystäviä, ja saatanan keinot ovat monimuotoiset. Esimerkiksi, kun entisellä käyttäjällä on elämään ilmaantunut ongelmia ja käyttäjä on heikoilla ja masentunut, tuo saatana hänen eteensä kauniin kautta komean vastakkaisen sukupuolen edustajan, joka hymyillen huumepussia tarjoaa. Saatana kuiskii samalla entisen käyttäjän ajatuksiin huumepussiin kaikki valtiasta voimasta päästää käyttäjä ahdistuksestaan ja voimasta unohtaa päällä oleva tilanne. Kaiken lisäksi huumeiden tarjoaja on kaunis kautta komea ja ilmaiseksi saatu huumeerä lupaa narkomaanille usein myös seuraa ja vapaata villiä seksiä. Tämä tarjous saatanalta on entiselle narkomaanille aina voimassa ja toimii myös toisinpäin. Seksiä ja seuraa tarjotaan huumeannosta vastaan ja tämän jokainen narkomaani tietää hyvin. Saatana kuiskii siis parannusta tekevälle narkomaanille siitä tiestä, joka on helpoin ja jonka lihan tahto valitsisi. Saatana kuiskii parannusta tekevän narkomaanin yksinäisyyden puuskissa, kuinka helppoa olisi hakea pussi huumeita, saada sillä seuraa, rakkautta ja läheisyyttä, tai vaihtoehtoisesti saada paljon kaivattu unohdus ja helpotus ahdistukseen. Matteus 7:13. Menkää sisään ahtaasta portista. Monet menevät avarasta portista ja laveaa tietä, mutta se vie kadotukseen. Miten ahdas onkaan se portti ja kapea se tie, joka vie elämään. Ja vain harvat löytävät sen. Kyse on siis valinnoistamme, jotka teemme, kun saatana eteemme houkutuksiaan tarjoaa. Saatana seisoo ovellamme kiusauksineen ja houkutuksineen jatkuvasti ja etsii heikkoa kohtaamme. Narkomaanille heikoin kohta on usein huumeet tai uskoon tulon myötä tullut yksinäisyys, mikäli entinen narkomaani ei heti uutta ystäväpiiriä löydä. Näihin heikkoihin kohtiin saatana iskee voimallisesti ja saa usein ihmisen lankeamaan. 1 Pietarin kirje 5-6. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallansa teidät korottaisi. Ja heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Olkaa raittiit, valvokaa. Teidän vastustajanne perkele käy ympäri kuin kiljuva jalopeura, etsien kenet hän saisi niellä. Vastustakaa häntä lujina uskossa, tietäen, että samat kärsimykset täytyy teidän veljienkin maailmassa kestää. Mutta kaiken armon Jumala, joka on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa, vähän aikaa kärsittyänne, hän on teidät valmistava, teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. Kun ovellamme seisoo saatana, siellä seisoo myös Jeesus, ja nyt tilanteessa on kyse valinnoistamme, joita teemme. Jeesus odottaa, että rukoilemme ja pyydämme häneltä apua vastustaa saatanaa, ja saatana pakottaa lankeamaan. Kyse on siis tahdostamme seurata Jeesusta tai sen puutteesta. Johanneksen ilmestys 3:19. Kaikkia niitä, joita minä pidän rakkaina, minä nuhtelen ja kuritan. Ahkeroitse siis ja tee parannus. Katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Tässä vaiheessa moni lankeaa ja saatana on voittanut tämän erän. Entistä narkomaania kuitenkin auttaa se tietoisuus, että huumepussia ei tarjoa ihminen, vaan saatana ihmisen takana. Jos entinen käyttäjä tämän ymmärtää, saa huumeista kieltäytyminen ihan uudenlaisen voiman ja pohjan, joka perustuu uskoon, ja kieltäytymisestä tulee uskonteko, jota ilman usko on siis kuollut. Kun entinen käyttäjä ymmärtää, että huumepussia, seksiä, unohdusta ja helpotusta tarjoavan naisen, miehen, puolensa vetävillä kasvoilla hymyilee saatana, ja huumepussia heiluttaa saatanan käsi, on entisen käyttäjän helpompaa kieltäytyä tarjouksesta. Meillä ei ole sota ihmisiä vastaan, vaan henkimaailmoja, ja tämä meidän kaikkien tulisi muistaa ja ymmärtää.
Kirje Efeolaisille 6 ja 11. Pukekaa yllenne Jumalan taisteluvarustus, jotta voisitte pitää puolianne paholaisen juonia vastaan. Emmehän me taistele ihmisiä vastaan, vaan henkivaltoja ja voimia vastaan. Tämän pimeyden maailman hallitsijoita ja avaruuden pahoja henkiä vastaan. Ottakaa siis yllenne Jumalan taisteluvarustus niin, että kykenette pahan päivän tullen tekemään vastarintaa ja selviytymään taistelussa pystyssä pysyen. Seiskää lujina. Kiinnittäkää vyöksenne totuus, pukeutukaa vanhurskauden haarniskaan ja sitokaa jalkineiksenne alttius julistaa rauhan evankeliumia. Ottakaa kaikessa suojaksenne uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa pahan palavat nuolet. Ottakaa myös pelastuksen kypärä, ottakaa hengen miekka, Jumalan sana. Saatana käyttää ihmistä siinä, missä Jeesus uskovia, ja tämän takia uskovien tulisi erottautua maailmasta ja tehdä siihen selvä pesäero. Uskovalle narkomaanille tämä tarkoittaa kokonaan uutta ystäväpiiriä. Kirje roomalaisille 12 ja 2. Älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttakaa mielenne uudistuksen kautta tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Se on saatana, joka parannusta vastustaa. Meidän tulee siis rukoilla Jeesukselta voimia vastustaa saatanaa, ja saatanaa vastustetaan vain vastustamalla syntiä, eli tekemällä parannusta. Jaakobin kirje 4 ja 7. Olkaa siis Jumalalle alamaiset, mutta vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Puhdistakaa kätenne, te syntiset, ja tehkää sydämenne puhtaiksi, te kaksimieliset. Johanneksen kirje 1 ja 1. Rakkaat lapset, kirjoitan tämän teille, jotta ette tekisi syntiä. Jos joku kuitenkin syntiä tekee, meillä on isän luona puolustaja, joka on vanhurskas Jeesus Kristus. Hän on meidän syntiemme sovittaja, eikä vain meidän, vaan koko maailman. Siitä me tiedämme tuntevamme hänet, että pidämme hänen käskynsä. Joka sanoo tuntevansa hänet, mutta ei pidä hänen käskyjään, on valehtelija, eikä totuus ole hänessä. Mutta joka noudattaa hänen sanansa, hänessä Jumalan rakkaus on todella saavuttanut päämääränsä. Tästä me tiedämme olevamme häneen yhteydessään. Sen, joka sanoo pysyvänsä hänessä, tulee myös elää samalla tavoin kuin hän eli. Meidän tulee rukoilla Jeesukselta meille ymmärrystä, voimia, tahtoa ja viisautta erottaa saatanan houkutukset, kiusaukset ja saatanan syöttämät ajatukset ja tahtoa pysyä niistä kaukana. Jeesus vastaa kaikkiin hänen tahtonsa mukaisiin rukouksiin, kunhan niiltä häneltä ymmärrämme pyytää ja ne nöyrinä häneltä rukoilemme. Jeesus vastaa, vaikka siihen menisi aikaa, ja meillä on jokaisella oma sota käytävänämme henkivaltoja vastaan, ja tämän Jeesus on nähnyt meidän kaikkien parhaaksi. Me emme ymmärrä Jeesuksen aivoituksia, mutta sotamme henkivaltoja vastaan tarkoittaa aina uskon kasvua, vaikka välillä lankeaisimmekin. Kirje roomalaisille 8:28. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoitustensa mukaan ovat kutsutut. Langettuamme meidän tulee nousta takaisin seisomaan ja aloitettava alusta. Jeesus näkee sydämemme tahtotilan luopua synneistä, ja Jeesus lupaa auttaa meitä, kunhan häneltä apua pyydämme. Jeesus tahtoo, että teemme parannusta, ja parannus on katumusta tehdyistä synneistä ja niiden anteeksi pyyntämistä ja rukouksesta Jeesukselta avun pyyntämistä synneistään luopumiseen. Parannus on aina Pyhän Hengen työ, eikä siihen ihminen yksin pysty. Jokainen synti, jota harjoitamme, on tahra vaatteissamme, joiden Jeesus tahtoo olevan puhtaan valkoisen, eli tahrattomat. Me emme saa tahtoa synneistä luopumiseen, jollemme sitä Jeesukselta pyydä. Jokaisen Jeesuksen oman nimi lukee pelastuneiden kirjassa, eikä Jeesus sieltä omiensa nimiä pois pyyhi. Ilmestyskirja 3 ja 5. Joka voittaa, se näin puetaan valkeisiin vaatteisiin. Enkä minä pyyhi pois hänen nimeänsä elämän kirjasta. Ja minä olen tunnustava hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeleidensä edessä. Kirje Efeolaisille 1 ja 3.
Ylistys olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Hän on siunannut meitä kaikella hengen siunauksella taivaallisilla aarteilla Kristuksessa. Jo ennen maailman luomista hän on valinnut meidät Kristuksessa olemaan edessään pyhiä ja nuhteettomia, Kristuksesta osallisina. Rakkaudessaan hän näki hyväksi jo edeltä määrätä meidät yhteyteensä omiksi lapsikseen Jeesuksen Kristuksen tähden. Ylistetty olkoon hänen armonsa kirkkaus, kun hän antoi meille rakkaan poikansa. Jeesus koettelee meitä, ja tämä tapahtuu meidän valintojemme kautta, joihin saatana voimallisesti vaikuttaa, ja Jeesus odottaa, että me pyydämme häneltä apua tehdä hänen tahtonsa mukaiset valinnat. Uskovaa narkomaania koetellaan juuri näillä houkutuksilla ja synneillä, joihin hän on koko elämänsä tottunut turvaamaan. Eikä näitä koettelemuksia kaikki kestä, vaan moni luopuu uskostaan ja palaa entiseen. Kaikki tämä on kuitenkin siunaukseksi heille, jotka Jeesukseen koko sydämestään uskovat ja haluavat häneen luottaa. 1 Pietarin kirje 7. Kultakin koetellaan tulessa, ja onhan teidän uskonne paljon arvokkaampaa kuin katoava kulta. Koettelemuksissa teidän uskonne todetaan aidoksi, ja siitä koituu Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä ylistystä ja kunniaa. Uskomme siis koetellaan, eikä yksikään, joka on saanut Jeesukselta uskon lahjaksi, joudu kadotukseen. Sen sijaan sinne joutuu luvuton joukko heitä, joiden usko ei ole aitoa. Vain aito usko kasvaa koettelemuksissa ja väärä osoitetaan vääräksi. Me emme tunne sydämemme uskoa, mutta Jeesus sen tuntee ja koettelemuksissa mekin sen opimme tuntemaan ja parannus on ainoa keino saada pelastusvarmuus. Tähän luen vielä jo lukemani Raamatun kohdat muistin virkistykseksi. Kirje Efeolaisille 1 ja 4. Jo ennen maailman luomista hän on valinnut meidät Kristuksessa olemaan edessään pyhiä ja nuhteettomia Kristuksesta osallisina. Rakkaudessaan hän näki hyväksi jo edeltä määrätä meidät yhteyteensä omiksi lapsikseen Jeesuksen Kristuksen tähden. Ja ilmestyskirja 3 ja 5. Joka voittaa, se näin puetaan valkeisiin vaatteisiin, enkä minä pyyhi pois hänen nimeänsä elämän kirjasta, ja minä olen tunnustava hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeleittensä edessä. Meidän tuleekin aina muistaa se tosiasia, ettei kukaan meistä saatanaa ole voittanut, vaan saatanan on voittanut yksin Jeesus, ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän tulee rukoilla Jeesukselta apua täyttää hänen tahtonsa, jonka hän meille Raamatussa ilmoittaa. Lipsumalla tästä ilmoituksesta lipsumme Jeesuksen tahdosta, ja Jeesus odottaa meidän tekevän tästä lipsumisesta parannuksen. Muussa tapauksessa ei tahrat vaatteistamme mihinkään katoa, vaan ovat vaarassa vain lisääntyä. Eli meidän tulee aloittaa parannuksen teot, ja ne aloitetaan vain luopumalla ensin yhdestä synnistä, koska ennen ensimmäistä luovuttua syntiä ei koskaan tule seuraavaa. Parannuksen aloittaminen on siis elämänpituinen tehtävä kohti valkoista pukua, ja tämän puvun saamme vain tahtomalla parannuksen aloittaa. Jokainen meistä on syntinen ja tarvitsee parannuksen. Ristillä vuodatettu veri tarkoittaa voitettua saatanaa. Jeesuksen veren suoja tarkoittaa suojaa saatanaa vastaan, ja tätä suojaa emme saa, ellemme parannusta aloita, eli luovu synneistämme, jotka ovat kaikki saatanan töitä. Saatana saa synneillä enemmän voimaa elämässämme, ja jokainen synti, jota harjoitamme ilman parannusta, eli pyrkimystä siitä eroon, on kuin avonainen ovi saatanan kulkea elämässämme. Synti siis pitää ovia auki saatanalle, ja parannus sulkee niitä. Jeesuksen vuodatetun veren suojan saamme siis vain vastustamalla saatanaa, eli luopumalla saatanan töistä, eli synneistä, yksi synti kerrallaan, ja tämä on vaatteiden puhtaaksi pesemistä ja perkeleen vastustamista. 1 Pietarin kirje 2. Ja jotka Isä Jumala suunnitelmansa mukaisesti on hengellään pyhittänyt elämään Jeesukselle Kristukselle kuuliaisina ja hänen verellään puhtaiksi vihvottuina, tulkoon armo ja rauha yhä runsaampana teidän osaksenne. Kirje Efeolaisille 1 ja 7. Kristuksen veressä meillä on lunastus, rikkomustemme anteeksianto.
Näin Jumala on antanut armonsa rikkauden tulla runsaana osaksemme ja suonut meille kaikkea viisautta ja ymmärrystä. Hän on ilmaissut meille tahtonsa salaisuuden, sen Kristusta koskevan suunnitelman, jonka hän oli nähnyt hyväksi tehdä. Siinä oli opetus ja tähän loppuun mä luen teille pienen runon. Ai, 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 pakana! Kuka on oven takana? Onko siellä Jeesus vaiko saatana? Kumpikohan siellä koputtaa? Kummalle ovi avataan? Kumman tahto valita? Kumpi on sinun Jumala? Jeesus vaiko saatana? Tehkää siis parannusta. Kiitos Jeesus. Aamen.